Hei, meillä on tässä tämmöinen demonstraatioympäristö Internet of Things anturilaitteiden ja Internet of Things alustan käytöstä. Laitteena toimii yksinkertainen prosessorikortti, jossa on Atmelin prosessori ja saman prosessorin yhteydessä VLAN radioyksikkö. Ja tähän on liitetty tämmöinen mittausjärjestely. Mahdollisimman yksinkertainen. Tässä on yksi potentiometri, sitä kiertämällä arvo muuttuu. Ja sitten kaksi LEDiä, jotka näyttävät siinä, että laite on hengissä ja näyttävät, milloin tieto aina julkaistaan sinne Internet of Things-alustalle. Tämä kortti ottaa sähkönsä tästä pienestä läppäristä. Ja läppärissä on serial monitori-ikkuna, millä voidaan tarkkailla, mitä täällä prosessorissa tapahtuu. Ja sitten tuosta voidaan editoida tarvittaessa koodia. Tuossa isommalla tietokoneen näytöllä näkyy se meidän IoT-alustan näkymä, laitenäkymä, millä voidaan konfiguroida sinne laitteita, luoda uusia laitteita ja seurata, mitä ne laitteet siellä tekee. Ja samalle tietokoneelle mä tuon sitten webbikamerakuvan, jossa voidaan katsoa sitten webbikamerana, että mitä tämä laite tekee ja samaan aikaan, miten se näkyy siellä IoT-alustalla.